Tytöillekös täällä soitellaan? Ei tää on mun. Kenen sitten? Voi sitä Seppoa. Taas se unohti puhelimensa. Ihmettelin vaan, mikä kuva toi oikein on. Tää on ikoni, jonka Ismo ja Seppo löysi Elsan asunnolta. Varsinainen aarre. Tää ikonia suojaava riisa on todennäköisesti kultaa ja hopeaa. Ja jos se on käsin pakotettu, niin tää on todella arvokas. Mitä 10 satasia? Yhdessä Tallinnan antiikkipuodissa oli tämmöinen samantyyppinen myynnissä ja siellä se hinta oli 11 000. 11 000 euroissa. Ja tällainen pikkukuva voi maksaa niin älyttömästi. Siis ikoni. Niin siis sellainen taulu, jossa on jonkun pyhän tyypin kuva. Kai me nyt se tiedetään. Mutta mitä me sillä taululla tehdään? No myydään se. Kenelle? Siis kyllä mä nyt niinku stereot ja muut kauppaan tosta vaan, mutta emme mistään ikonista mettakuuseen. Tuollaiset omituisuudet menee aika kehnosti kaupaksi. Se kukkatelkkarikin saatiin antaa melkein ilmaiseksi. Ihmiset keräilee tauluja ja ne keräilee ikoneja. Ja ne on rikkaita ne ihmiset. Nyt on tarjolla maailman helpoita rahaa. Toivi on kuollut, sen kämppä on tyhjä, siellä voi olla jotain muutakin arvokasta. Pitää kai joku kunnioitus silti olla. Ettei nyt painajia ryöstetä. Hei, se Ismo, se joka pokaili sun mutsias. Se peri siltä mummulta miljoonia. Ryöstetään sit Ismo. Älä nyt. Mun mielestä Sebastian kyllä puhuu ihan asiaa. Kyllä meidän kannattaisi tsekata se kämppä. No, mitä sä luulet? Paljon sitä ikonista irtoisi? Monta tonnia, ehkä yli 10 000. Koska mennään? Heti huomenna. Tämä on tsekata ensin pari juttua. Suomalainen naisnäyttelijä, etunimi Anneli. Montako kirjainta? 5 ja toinen kirjain on A. Eikö tuu mieleen? Anneli Sauli tietysti. Tietenkin. Miksi mä en heti keksinyt? Siksi, kun sun ajatukset oli muualla. Ja niin kuin Sebastianikin, eihän se kato ollenkaan tuota kuvaa. Onko hyvä elokuva? Joo, ihan jännä. Mitä sä oikein mietit? Huomisia töitä. Iso keikka jätkien kanssa huomenna. Niinkö? Tarvitko apua? Eiköhän me Kimmo ja Esa kanssa pärjätä tässä vaan ihan rennosti. Joo, kyllä mä olisin joutanut. Mutta jos ei välttämättä tarvii, niin kyllä mä voin löysäilläkin. Voi teitä kahta. Ihana nähdä, että te tuutte toimeen. Ja työtkin hoituu. Ai niin, Sebastiani tuossa kehuttiinkin, en muistanut kertoa. Joo, ne uusien talojen asukkaat on tosi tyytyväisiä sun työhössä. Mä vaan teen töitäni. Ihan tässä äidin sydän pakahtuu onnesta. No, mitäs täällä Ismon valinnassa bisnekset sujuu? No ihan hyvin toistaiseksi. Vaikka tulevaisuus, se ei kyllä näytä kovin valoiselta. Aha, mutta sullahan piti olla hommat reilassa. On tilava kämppä, rahaa kuin roskaa ja eikä sulla ole ketään eukkoisena nalkuttamassa. Vaikka se on muka kuullut. Tämä Elsan tytär Liisa on puhumassa meikäläisestä murhamiestä. Mitä? Ei totta. No. Elsan mukaan otin hengiltä ja testamentilla junailin rahat itselleni. No, minä jos kukaan tiedä, miltä tuntuu, kun syytäntä syytetään. Muistat varmaan meikäläisen viimeisimmän putkareissun. Se on kuitenkin hyvä, että sä tämän Liisan puheesta huolimatta pidät täällä Elsan muistoa yllä. Joo, parhaani on yrittänyt. Eikö Elsa asunut tässä ihan lähellä? Meillä talotakureiden huoltamassa yhtiössä. Asuu. Ihan tuossa vieressä. Tyhjilläänkö se kämppärit on? Siellä on kyllä niin pirusti tavaraa. Ja omistaja haluaisi sen vuokrata jo eteenpäin. Milloin sä ajattelit tyhjentää? No tuskin monen tällaista murhamiestä enää Elsan kämppään laskee. Mä tarin jättää koko urakana. Sille Liisalle saa sekin tehdä jotain äitinsä eteen. Okei. No, ilmoittele, jos tarvitset muuta apua. Moro. No kun Sebastian lähti töihin? No joku kiire sillä oli. Taas kun sä tutkit kuvaa siitä Elsan ikonista. Mikä mä sillä voin, että ikonien maailma on niin kiehtova? Lisäksi mua kiinnostaa, onko tämä ikoni kokonaan maalattu, vaan toi
Riisan alta näkyvä osa. No onko sillä jotain väliä? Kokonaan maalattu on paljon arvokkaampi. Joo. Eikö sitä sitten näe tästä kuvasta, että kummin on? Kyllä se pitäisi arvioida paikan päällä. Sen kun meet arvioimaan. Onnistuisiko se? No kyllä Ismokin varmaan haluaisi tietää tuon taulun todellisen arvon. Saapahan sitten riidellä siitäkin Liisan kanssa. Tämä on se viimeinen keikka. Mitä sä meinaat? Ensin väen vängällä tunget mukaan ja nyt jo livistät. Parempi kai se meille on. Eipähän jatkossa tarvii jakaa saalista 3 Pekkaa. Tarkoitan, että tämä on viimeinen keikka, mikä me tehdään talotakureiden kautta. Otan teille nyt ulos firmasta. Puhutaan tästä sitten, kun keikka on heitetty ja taulu myyty. Ja ne isot rahat saatu. Mä en aio riskeerata teidän 2 takia enää yhtään mitään. Enkä mä aio enää ikinä joutua linnaan. Tässä on jatkettu meidän matkat parempaa elämää. Jos nyt kuitenkin katsottaisiin, että löytyykö niitä lippuja vielä lisää. Niin, kuruja tai jotain. Nyt lähdetään vetää täältä, ettei jää kiinni. Itsehän sä sanoit, että tää kämppä on kuin kultakaivos. Eikä tänne ketään tuu. Okei, mutta nopeasti sitten. Ismo oli kyllä kiltti, kun antoi Elsan asunnon avaimet. Kyllähän se ystäviä auttaa, vaikka alkuun vähän nuriski. Se Liisa on laittanut kyllä Ismo ihan liian tiukalle. Talotaikurit, Seppo Talsmaa. Voi, eikö ne toiset miehet vastannut? Juu, ei mitään hätää, rouva. Minä tulen sinne itse paikalle ja päästän teidät sisälle, että kissakin saa ruokaa. Näkemiin. Se vanha rouva on taas hukannut avaimensa. Ja nyt se taas pelkää, että sen kissa siellä sisällä kuolee nälkään. Onneksi sankari Seppo rientää pelastamaan kissaparampulasta. Tässä on se rappu. Ota sä nää avaimet ja ota taskulamppukin, kun siellä on sähköt poikki. Missähän se Sebastian oikein luuraa, kun se vanha rouva soitti hänelle ensin? Hei, eiks niillä ollut Kimmo ja Esan kanssa joku kiireellinen meno? Hyvin se Sebastian on saanut ne pojat toimimaan. Joo, ja hyvin ne hoitaa ne uudet asunnotkin. Sebastianissa on kyllä aina ollut johtaja-ainesta. Joo, mun täytyy nyt lähteä. Mutta älä sä sitten pökerry, jos se ikoni osoittautuu hirveän vanhaksi ja arvokkaaksi. Eihän täällä ole mitään, vaikka se mummo piti olla miljonääri. Meillä on nyt se, mitä varten me tultiin tänne. Lähdetään vetää täältä. Älä isottele. Joku tulee. Ota me jäädään kiinni. Jumalauta. Hei, herra, sano jotain. Älä nyt herätä sitä. Jos se näkee meidät, me ollaan kaikki 3 kohta taas linnassa. Pakko muuten jotain tehdä ja tää voi jättää virumaan. No mitä sä sit meinasit? Pyytää nätisti anteeksi, että sä lataisit sitä fikkarilla takaraivoon. Mutsis on ihan kunnossa. Se varmaan herää ihan just. Näinhän nyt menee. Häivytään niin kuin joku tulee.
Vitsi, mä en ottanut edes sekuntia, niin mä olisin ehtinyt tunnistaa mutsi. Jos sä olisit venannut hetkenkin, me oltais jääty kiinni toi ikonin pöllimisestä. Mitä se siellä Elsan kämpässä teki? Mistä minä tiedän? Olisi voinut ehtiä kertoa sille joku talotaikurin keikkaan liittyvä juttu. Ai niin kuin, että me ollaan kuolleen mummon kämpässä taskulampujen kanssa korjaamassa vessanpönttöä. Nyt on kyse mun äidistä, jolle mä oon voinut aiheuttaa vaikka minkälaista vahinkoa. Jos se näki meidät. Ja muistaa kaikki, kun se herää. Oli niin salamana koukkaamisesta, että se ei ehti nähdä yhtään mitään. Mitä me tehdään tällä? Tiedätkö se heti kani? Ei. Te etsitte sille nyt joku jemma ja pistätte sinne piiloon. Mitä sä ajat? Lähden huolehtiin vähän tärkeimmistä asioista. Kyllä se vaan on hyvä, että sulla on toi Helena. Mä olisin myynyt se ikonen pilkkahinnalla varmaan jollekin huijari. Täytyy myöntää, että mun rouva erottaa arvotavaran rihkamasta. Ai kato Sebastian. No. Terve. Kuule, kerrohan, oletko sinäkin kiinnostunut ikoneista? Joo, mä nimittäin justiin tässä kehuin, kuinka sun äitis, että sillä on niin tarkka silmä arvotavaran suhteen. Missäkään se mutsi muuten on? No siinä oli ihan pakko päästä Elsan kämpille, kun se kuuli siitä vanhasta ikonista. Eiköhän se ole jo kotona. Ei siitä Helenalta kauan mene yhden taulun arvioinnissa. Tuli just teiltä, ei sillä ketään näkynyt. Joo, no sitten se on löytänyt jotain muuta mielenkiintoista sieltä Elsan kätköistä. Ei se kyllä vastannut puhelimeenkaan. No se on niin elementissä sillä vanhojen romujen keskellä, ettei kuule edes omaa kännykkäänsä. Hei, antaisin tätä äidilles vähän omaa aikaa, kun oot kerran palannut takas se helmoihin. Kyllä se sieltä kohta tulee. Joo. Voisin kuitenkin lähteä kattoo. Lähde messiin. Ettei sä nyt unohdu koko illaksi sinne romuja sekaan. Voin mä lähteäkin. Mä vaan hörppään tän kahvin ensin. No. Ismopa hörppää se sun puolesta. Mennään.